Olen tutustunut rataan niin, että huomin jälkeen mä luulen, että juuri ja sitten tää loppukiepsukka. Mä katselin tässä nyt menoa, että on jäänyt jälkeen pois. Sitten mä huomasin, että tässä kyllä tarkkuutta. Joo, mutta tiedätkö, mulla kävi, ei siitä ekana. Mä en edes nyt meinaan tässä katsoa, mä olin yhdessä ja mulla koira Kyllä mä katselin tätä ennen, mutta sitten mä itse tutustuin niin sen jälkeen. Mä ajattelin, että tää on huono linja, kun tulla tälle puolelle. Nyt on helpostihan se, että joku linja on noin paljon, niin se menee tuon putkia päälle. Sitten huomasin, että se hukkuu. Seuraavana vuorossa numero 95, Portugalin vesikoira Toto, ohjaaja Hannele Kettunen, Etelä-Hämeen koirakerho ry valmistautuu 96, Frikki ja Marja, ja 98, Ampu ja Sari. Sitä lähtöharkashan pysyy. Sitten sulla on taas toiseksi. Ai niin, se oli useammassa kohtaa. Joo, eikö se Gemma? Näin päästä. Se oli varmaan toi Nyt se huomannut, että se ei lähtenyt sitä. Seuraavana 96.